Sector is clear. Give us everything we got! All wings! Ja morjesta vaan kaikille, se on Timetsu täällä, tervetuloa takaisin seuraamaan Star Wars Battlefront 2 kampanjan läpi peluuta. Ja nyt lähtee käyntiin osa 3, ja me jatketaan sitten tästä Destroyed Corvetteri joku väppäpäp. Okei, tuhotaan nämä, ja muistakaa painaa tykkäysnappia, arvostaisi todella paljon, jos haluatte tukette videota ja meikä. Let's go! Pysykää perässä. Tuhotaan vaan. Tuhotaan kaikki. Se on ihan just... Ja... Nyt posahta. Nice. Blockade runner destroyed. Commander Versio, this is Moth 3. Rebel iron cannons have disabled the Dauntless. Jeez, että kirkasta. Okei. Okay. Okei. Okay. Let's go! Au, me ei kattaa pahaa hittiä tässä. No niin, mitäs kaverit? Minäpä olet teijät. Au. Wow! Melkein osuin tuohon. Yritän kaikkeni. Odotan tämä äkki. Koko ajan. Mitä muutakaan mä tein tässä? Noin yksi jäljellä. Yes. We'll figure it out, sir. Sinne meni. That's all of them. Dauntless needs to restore power. Let's take out those rebel ion cannons. Yes, Commander. Then we shall decimate the rebels. Due respect, sir. Once your systems are online, you should flee the system with the satellites. Like a coward? Absolutely not. Agent Hask, enemy fighters closing in. Niin mitä mun pitää nyt aikaa? Rejoin Agent Hask. Missä se on? Ai tuolla. Wow! Tää. Mitä mun pitää tehdä? Hask. Älä jättää. Mihin se menee oikein? Where did you go? Mistä nää oikein menit? Ja niinku minne? Anteeksi, mutta mitä ihmettä, mistä mun pitää niinku mennä? Mennäpä ihan nyt tästä näin. Ai tuolla se on. Wow wow, älkää ampuko. Noi. No se on hyvä. Sinne meni se. Sitten täältä näin. Wow, nyt tulee sähkö. You're clear. Wow. Thanks for the assist, Commander. Time to take out those rebel ion cannons. Time to take out the trash. You are clear, Commander. Get to that hangar. I'm boarding the enemy ship. Agent Hask, join me inside when I give the order. Until then, cover the Dauntless. Okay. Let's go. Mitä hän tonne pääsi? Pitääkö mennä tältä alakkoon? Ai ai. Jeez, älkää ampuko.
Kuinka mä pääsen tonne? Pitääkö mun yläkautta mennä? Katota. Vai hetkinen, pääsenkö mä? Testataanpas vielä. Pääsenkö mä tästä näin? Aha, mun piti mennä vaan tästä. Alukset vaan pois. Aha, siitä saitte. Nyt niillä on aluksia tässä. Ei, minä sitten menette. Tulkaa takaisin. Oh, ripperinos. Nyt on heavy weapon. Moro. Boom. Antaa tulla. Au. Sokeraa! Hirvetä huutoa. Mä tänne päin. Kaiketi. New abilities unlocked. Disruptor, flash grenade, shield, brawler, thermal detonator. Mikä tää? Disruption, okei. Mitäs me tähän laittaa sieltä? Protects iron from blast of fire and explosive portable deflector shield. Thermal detonator, is strong back in deadly punch. Flash grenade split into multiple fragments that blind and deal a small amount of damage. Trigger action split into fragments. When you defeat an enemy in melee combat, your abilities refresh and you gain a small amount of health. Sieltä. Vaikka. Powerful detonates on contact. Ehkä me otetaan tämä. Mutta sitten tää jää tyhjäksi, niin mitä tää niinku sitten saa. Mä näköjään otetaan tämä, kun se saa ton tilalle sitten, okei. Pidetään tuo ase. Sun vuoro. Security area. Aha. Moro. Disable, please. Mitä siellä räjähtää? Mä etäs nähnyt, että mulla ei mikään panos sinne lentääkään ja silti kuoli sen. Boom. Se meni ihan ohi. Hoida sinä ne. Mistäs me? Op. Sä jäät sinne. Niin, mitä sitten? Slice the console. Mä olin ampumassa kun häskuva yhtäkkiä ilmestyi sitten. Mistä se häskuva vaan yhtäkkiä ilmestyi tänne? Blaster turret.
Mitä semmosia turretteja kun... Au! Antaa tulla! Au! Ehkä me sittenkin tarvittaa sitä. Ehkä me sittenkin tarvittaa sitä. Au! Jeez! Hyvää puolustusta vaan. Mitä sitten? Mitä me tehdään? Antakaa mulle objektiiveja nyt. Eikö mun pitää tuhota jotain? Eikö jaa tämä? Joo. Joo, kunnossa olla. Ehkä mä otan ton turretin äkkiä vähän suojaamaan. Ja, se vaan katosi. Toivottavasti täällä puolella on myös semmonen turretti. No ohan täällä. Hyvä. Noniin. Self-destruct deployed turret. Okei. Okay. Tää voi tuhota ite vaan niinku. Itse tuhoin turretti. Au, au, au! Oho. Mä aina kun tähtää tällä aseella, niin se ampuu tommosen sinisen pallon vaan. Joka on vähän niinku joku granaatti. Tommonen. Suojaa! Tai tuolta! Noniin. Sitten lähtee! Okei. Plant an explosive. Nyt lähtee kunnon räjähykset. Kotka boom. Yes, sir. Destroy the power source. Okei, mennä sitten. Damn, kun on niin kirkas, ettei mennä nähä. Okei, noihin pitää iskeä. Otetaan vähän etäisyyttä. Noin, piti tuo hoidolle äkkiä. Eipä mitään. Sitten seuraava. Good. The rebels must not learn about our intentions with Operation Cinder. What are our intentions, sir? Now, more than ever, power is the only path to peace. Admiral Versio will cleanse the galaxy, Commander.
to remind them who is truly in control. Selvä. Mitäs sitten? No niin, let's go, let's go. You know, if we could disable their cruiser, we could learn quite a bit from our enemy. The rebels have nothing to teach us. If we adopt their weakness, we fail. Quite right, Agent Hask. Order cannot exist until we bring the galaxy to submission. Excellent. The satellites are one step closer to safety. Where will we deploy these satellites, sir? Stop wasting time on questions, Commander. Release my ship. Ha-boom. Okay, sitten mennään seuraava. Wow. Hey, dude. Vapautetaan alus. Mitäs sitten? Tuhota aluksi. Jaa, se oli siinä. Cinder have been delivered to Admiral Versio. Our next mission is equally important. Inferno has clearance to access one of the Emperor's classified observatories buried on the planet Pilio. It contains dangerous artifacts our enemies could use against the galaxy. The observatory is protected by a mantle defense system. Agent Miko, we need your technical expertise to disable it. Take what you need for an expedition, locate and destroy the observatory. The Empire's here. What I sensed was true. There must be something special about this place. You stay here, R2. The scanner's probably spotted us. What? Me päästään pelaamaan Lukella. Okei, mutta me jätetään se seuraava kerta. Mennään niinku vähän niinku mission per jakso. Pitää katsoa, että montako missionia tässä pelissä on, että jos me saatais niinku aina yhteen jaksoon yksi missioni tehtyä, niin se voisi sitten katsoa, että miten monta jaksoa tästä läpipirusta sitten tulisi. Joo, mutta kiitos todella paljon, että katsotaan Star Wars Battlefront 2 kampanjan läpipeluuta osa 3. Joo, tää taisi olla osa 3, unohin jo. Oi voi. Mutta jos piditte, painakaa tykkäysnappia ja arvostan todella paljon, ja jos haluatte tukea tätä videota, niin jättäkää tykkäys ja tilatkaa kanava, jos kiinnostaa videot ja ilmoituskello päälle, niin saatte ilmoituksen uusista videoista sitten. Ei mulla muuta, meikäläinen oli Temets, kuten aina, ensi kertaan tyypit, kun jatketaan Star Wars Battlefront 2 kampanjan läpi peluuta. Ei muuta, se on mun puolesta sitten, moi moi!